No niin. Nyt on semmoinen homma, että vuosi on siitä, kun minä vein ne reklamaatiot joka paikkaan. Jopa vein henkilökohtaisesti ja ne lähetettiin sähköpostia ja kaikkia. Ja siinä oli se, että mitä kaikkea minä niinku teen. Että niinku, mitä on niinku tehnyt ja ei ole kuulunut ja sinne minä olen yrittänyt päästä ja tämä on kaiken huippu, että kun se nyt se yksi ihminen, tämä on niinku maailmalla helvetin paljon, yksi ihminen on nyt yhtäkkiä, ei tykännyt minusta, teki tuommoisen raportin ja tiesi, että tiimi vaihtaa, eli se heti aivan niinku susille ja sitten oli kaikki sitä painetta, kun ajattelin, että kun ei kaverilla ole keskiarvo 5,9, niin miten se niinku miten ihminen voi niinku ajatella näin, että kun se on vielä niinku puolustuskyvytön, jos se kerran olisi ollut niinku semmoinen, mitä hän ajatteli. Ja sen elämä on sitten niinku loppuhelvettiä. Ja nyt tämä uusi lääkäri sanoi ensimmäisenä, että se on arvostettu lääkäri, niin eihän se, kun se vaan peesaile. Sen homma on ollut, että minä olen 7 kertaa käynyt. Ajatelkaa 7 kertaa käynyt. Se saatana, sen edellisen kaverin, niin siinä toinen 7 kertaa, niin se on 30 tonnin reissulla. Että siinä on mennyt 15 ihmisen ajat sitten niinku hukkaa, kun ei kuuntele, ei. Eli nämä 3 ihmistä, jotka mulla on ollut niinku lääkärinä, ne on alkanut kuuntelemaan, ne on uskonut, olla hetkessä menty eteenpäin. Nyt tämä lääkäri tekee koko ajan sen, että mun hommo etsiä syy, että miksi ei. Mä eihän tämä nyt saatana näin pian mennä. Että kyllä nyt on semmoinen homma näin, että en minä pysty. Tämäkin homma, kun mä tänne tullut, on mulla yhtä helvettiä. Viimeksi mä olen käynyt kylässä, oli täällä syyskuussa. Sitten oli hyvä, kun puhelinta niin selasin, niin 40 viestiä sitten, niin oli toissa vuoden joulutoivotukset mulla, kun mulla oli joku ihmekohta, sitä on voinut laittaa. Että kyllä tässä on aika niin sulkeutunut ja yksi ja sitten suomen kielellä voi sanoa, että olen minä kattonut kattoa. Että minä toivon teiltä ihmiset, että nyt on semmoinen homma, että se on päästävä sinne harvinaissairauksien osastolle. Ja minä menen nyt lääkärille ja minä en lähde sieltä mihinkään. Mutta täti sanoi semmoisen homman, että saatana teet nyt semmoinen, että sä et lähde ennen kuin saatana sitä aletaan katsomaan tosissaan. Että kun ei mitenkään pysty enää palautua eikä mitään, koko ajan niin kipiä. Se on aikana 2017 siinä oli vielä muutama kikka, nyt ne on kaikki pois. Ja se on nyt päiväselle vaan kun se on tullut koko ajan, niin ei se nyt niin näitä heitetään vaan nurkkaan, että koeta pärjätä. Ja olen minä tehnyt niin perusteellista työtä, että sekin, että kun mä menen sinne, minä en tiedä, mutta sen mä sanon, että mä saatana tuun vaikka väkisin, niin kaikki dokumentoidaan. Minä haluan heti, että niitä laitetaan johonkin unitesteihin, että katsotaan mitä se on. Ja sitten kun nekin sanoo, että onhan niitä rannekkeita ja kaikkea, mutta miten helvetti minä olen tekemään tätä, kun mulla meni niin niskat, että se on aivan pöliä, että kyllä se on niin sinne mentävä ja siltä siisti. Että nyt ei oikein muista mitä muuta, mutta pakko pitää taukoa. Joo, sen verran minä nyt sanon näin, että mä viime kesänä, kun mulla oli erittäin heikossa hapeessa ja oltiin Oulussa kaupungissa ja sitten minä näitä parvekkeelta katsoin yksinkertaisesti, kun ihmiset kävelee ja nauraa. Ja ihmiset käy juhlimassa ja ihmiset käy kylässä ja ihmiset käy töissä ja minä olen ollut aina semmoinen, että minä olen tykännyt olla. Niin on se hirviä niin katsoa sitä, että kun tietää, että ei enää pysty, jos ei saatana alata niin tosissaan käymään jotenkin kiinni. Ja sitä ei uskota. Minä en tiedä, että minkä näköinen mulla pitäisi olla ja pitäisikö mulla olla erilainen, niin kuin minä saisin. Olisiko se pitänyt vaan valehdella?
Mutta en yhtään kesää minä enää katso sitä. Mun kaikki kalastukset, kaikki ja sitten mun elämä menee nykyään näin, että minä vaan katson kattoa ja sitten ei se ole mitään, että se on helpomma kalalla, kun se on vittu, se ei koko ajan liikkuu, koska sulla tulee sitten heti se oman painon kautta jo se, että se painaa. Se on vaan yksinkertaisesti, kun kuka hyvänsä nukkumaan, vaikka nastan päälle, niin kyllä se aikana, kun se paino tulee näin, niin kyllä se vaan tulee aina istu. Silloin sä käännät itse sen ympärille. Ei semmoista. Miten sinä on palannut? Ei. Ja sitten niin kesää ennen on aina odotellut sitä, niin kuin, että kun lämpö on ollut hyvä. Ja sitten kun yöt valvoo, niin on valoa. Niin, ei helvetti, ei se, kyllä se on näin, että ei enää jaksa, ei, se on vaan näin. Että kyllä se on näin, että ei ihminen tajua ennen kuin menettää. Se on vaan semmoinen raaka tosiasia. Ja kyllä se on vaan semmoinen homma, että pakko saada apua. Vaikka jos ei muuta, niin satana vaikka joka päivä puuduttaa koko kaveri, mutta jotain on, että jotain meillä on keksitty. Toivottavasti te laitatte jotain kommenttia. Mutta nythän me sanotaan näin, niin kuin Nikke kertoo, että sen näemme seuraavassa jaksossa. Että nytpä te olette ainakin mukana, että katsotaan mitä miehelle tapahtuu. Että kiitoksia, että sain jakaa tämä. En minä yksin enää jaksa pitää tätä sisällä. Että eiköhän tämä ole nyt tässä. Sammutaan vaan.